Terve. Tänään on perjantai 17.3. Isäukon kämppää tässä pikkuhiljaa tyhjennellyt. Aikamoinen urakka. Mutta. Ajattelin kertoa semmoisen jutun tässä, kun silloin kun isukki asuu tässä, niin kotihoito kävi aina tässä muutaman kerran päivässä. Oliko 3 vai 4 kertaa ja. Sitten kotihoito minulle viestitti, että täällä olisi hyvä tehdä jonkun näköinen parempi siivous sitten ja mutta no eihän siinä mitään, että minä tilaan siihen siivoojan ja otin sitten yhteyttä tuommoiseen, mikä on Kangasniemellä paljon mainosti ja mainostaa edelleen siivouksia ja on Essoten vai mikä hän Eloisa se nykyisin on, niin myös joku palvelusetelituottaja, että niilläkin pystyy maksamaan, jos sellaisia on käytössä. En tiedä, miten niitä on käytössä ja millä periaatteella niitä saa ynnä muuta. Mutta kuitenkin tämmöinen kuin siivouspalvelu Liisa ja Tomi Hartikainen Oy on siinä. En tiedä, mikä tämä kompo on. Onko tämä Liisa joku aputoiminimi vai mikä. Mutta kuitenkin se oli kesäkuuta. En nyt tarkemmin tässä muista, että mikä se päivä oli. Mutta kesäkuun alkupäiviä kuitenkin. No isä joutui siitä kyllä sitten niinku just vähän ennen sitä siivousta niin tuonne terveyskeskukseen osastolle. Ja. Mutta mä nyt sitten, kun ei tiennyt vielä siinä vaiheessa, että tuleeko vielä takaisin ja näin, niin sitten niin, että no siivotaan se nyt kuitenkin. Ja se oli kello, me sovittiin 15:30, että siivoja tulee, ja kun isä ei ollut paikalla, niin minä tulin sitten tänne ja aukasin oven ja päästin siivojan sisälle. Ja lähdin siitä sitten omille menoille, niin se kello oli siis hyvin lähellä sitä 12 päivällä. Ja mitähän mä siinä en muista enää, mitä kuitenkin siinä tässä oli kylällä asiointia ja muuta, niin en muista mitä tein, mutta kuitenkin niin 15:30 aikaa mä sitten ajoin tuosta ohi ja katsoin, että nyt on niinku siivoojan auto lähtenyt. Elikkä en tiedä tarkkaan mihin aikaa on lähtenyt, mutta se varmaan siinä kolmen maissa kolmen jälkeen. Eli 3 tuntia se tässä on niinku ollut paikalla. No, että no se on ihan ok. Ja tuntuu ihan kohtuulliselle ajalle. No siitä mä kävin sitten, oliko seuraavana päivänä tai jotain muuta, niin tulin sitten kahtomaan. No mulla on tietysti semmoinen odotus, että kun ove aukaisee, niin tulee semmoinen raikas ja puhdas tuoksu täältä. No ei sitä tullut, ei niinku tuoksuusta ja hajuusta ei niinku huomannut yhtään, että olisi siivottu. Mutta siivouksen laatu oli ihan ok, ei niinku, että semmoinen perussiivous oli mitä tilattukin, että lattiat oli pesty sen näin. No paikoitelle olisi voinut pestä tarkemminkin, mutta kuitenkin oli semmoinen ihan
semmoinen, että siihen niinku laatuun kohtuullisen tyytyväinen olin. No mitään ei sieltä sit ruvennut kuulumaan kuitenkaan. No en minäkään kyllä kysely mitään, mutta uuden vuoden aattona, eli puoli vuotta melkein, niin tämän itse siivouksen jälkeen niin tuli sitten lasku. Se tuli muistutuslaskuna suoraan. Voi toki olla mahdollista, että sähköpostissa on jotakin tapahtunut, että sitä alkuperäistä ei ole tullut. Mutta vähän epäilen. Ja se lasku oli 420 euroa, jotakin päälle, ei korjaan, ei ollut. Se oli vähän yli 400 euroa, ei kun niin, 420 ja jotakin, ja sitten se alkuperäisellinen lasku, mikä ei ollut sitten mulle asti tullut, niin se oli vähän päälle 400. Ja tunteja oli merkitty 13 tuntia, että täällä on tehty töitä. Ja kuitenkin niin kuin 3 tunnissa se auto oli lähtenyt tuosta. No mä sitten kysyin, että miten voi kaksion siivoamisessa mennä 13 tuntia. Niin vastaus oli, että täällä on ollut 3 siivoojaa. Ja että asunto on ollut likainen. No joo. Siitä voi olla, että se joidenkin silmään ihmisillä on erinäiset näkemykset siitä, että milloinka asunto on siisti ja näin. Mutta siivous on semmoinen jännä juttu kuitenkin, että kun siivotaan ja vaikka asuntoa ei sen siivouksen jälkeen käytetty oikeastaan niin kuin, no ei käytetty käytännössä asumiseen yhtään, että silloin tällöin käytiin täällä, niin totta kai silti pölyä laskeutuu ja pölyä kertyy, että siitä ei niin kuin varsinaisia jälkiä jää. Niin. Mä luulen nyt, että ensinnäkin tässä on tehty niin, että se siivooja tai siivouslasku, niin se alkuperäinen, niin se ei ole mulle tullut. En tiedä, onko sitä lähetetty. Mutta se on niinku sillä, että se maksu muistutuksena tulee se lasku ja se tulee niin monta kuukautta itse tapahtuman siivouksen jälkeen, niin tällä on ensin pelattu pois se huomautusaika siitä. Tätä mä en olisi edes tajunnut itse, mutta yksi kaveri sanoi, että semmoinen siinä varmaan on. Ja se, että mä sitten kysyin tältä yrittäjältä, että no voitko laittaa mulle jonkun selvityksen, että mitä nämä 3 siivoojaa täällä on tehnyt. En saanut minkäänlaista vastausta. Tuntivaloitus on ihan ok minun mielestä. Oliko 31 euroa tai jotakin sellaista tunnille. Se on ihan, siinä ei ole mitään, mutta tää on kerrostalo kaksio. 48,54. Niin ei perkele mene 13 tuntia tämmöisen siivoamisessa. Tai saa varmasti menemään, mutta minusta se tarkoittaa silloin, että silloin vetään niin kuin kaikki huonekalut pois paikaltaan ja pestään niiden aluset ja näin. Mutta sitä täällä ei tehty, vaan oli nimenomaan se perussiivous, että
tasot pyyhitään, lattiat pestään, imuroidaan. En tiedä, onko mattoja käytetty ulkona. Mutta kuitenkin, no se perussiivous oli tehty niin kuin oli. Mutta jos 48,5 neliön kaksiossa tarvitaan perussiivouksen tekemiseen 3 siivoojaa ja yhtenäinen työaika on 13 tuntia, niin ei niinku ihme, että kuluja tulee. Että tuntuu vähän niin kuin, että tämä kyseinen yritys on, että kun heiltä tätä, minä en valvonut tätä siivousta, tiedettiin, että asukas ei ole kotona ja sitten, että asukas sairastaa, niin silloin voidaan niin kuin ihan miten tahansa tehdä nämä asiat. Niin, kyllä mä pidän tuota, että tuo oli aikamoinen kusetusjuttu. Juttu sitten, että kyllähän se tuntihinta voidaan pitää kohtuullisena. Kohtuullisena, että tuota, pistetään vaan tarpeeksi tunteja, niin kyllähän niitä saadaan sitten. Ja en saanut minkäänlaista selvitystä siitä, että mitä nämä siivoojat on täällä tehnyt. En saanut selvitystä, että kun minä yhden siivoojan laskin sisälle, että mihin aikaan nämä 2 muuta siivoojaa on tullut. Niin ei mitään tällaisia selvityksiä en saanut, vaikka pyysin. Niin. Täytyy sanoa, että tämä niin kuin pikkusen syö sitten niin kuin luottamusta sellaisilta yrittäjiltä, jotka niin kuin toimii rehellisesti ja näin. Niin itse en henkilökohtaisesti tuota yritystä tule enää missään suosittelemaan. Ja tämänkin tarinan on kertonut aika monelle. Ja aika monelta on, tai joiltakin on sitten kuullut, että tuota on niin kuin ei samanlaisia kokemuksia, mutta sanotaanko näitä eivät ole yllättyneitä, kun tämmöistä on. Mutta tämä oli tämmöinen tarina tuokio tässä. Että yli 400 euron siivous kaksiossa, niin se onko aika kova mun mielestä. Mietin sitä sitten, että mikä se olisi sitten se summa, että mikä olisi kohtuullinen kaksion siivoamisesta, perussiivouksesta, niin kyllä se minun mielestä pitäisi niin kuin saada jollain parilla sala eurolla. Näin niin kuin yksittäinen siivous. Ja sekin on jo vähän kova. 150 matkoinen 200. Sillä välillä. Mutta ei se saa maksaa yli 400 euroa. Mut joo. Tämmönen pläjäys tähän väliin. Täytyypi jatkaa noita tyhjennyshommia tässä. Aikamoista urakkaa on. Palataan taas jossain vaiheessa. Se on moro.